No niin, ja siirrytään sitten seuraavaan nostoryhmään. Tässä nostoryhmässä meillä on 63-kiloiset. Naiset ihan omana ryhmänään. Ja 95 kiloa ensimmäisellä nostajalla Liina Karlströmillä. Rautataanko se Nykarleby Kraftsport Club? On hänen seuransa. Sieltä avataan peli sitten 95. Ja sieltä paukkuu kovaa ylös tämä. Ja syvältä pohjia myöten otettiin ja kaikin tuomariani hyväksytty suoritus. 95 Liinalle sieltä hyväksytysti. Emeli Wikblad seuraavana vuorossa. Sama seura Nykarleby. Ei olekaan, vaan Helsingin Tarmo. Joo, tuossa oli hetken aikaa vielä edellinen nostaja ruudulla. Niin siitä syystä rupesin täällä spekuloimaan jotain aivan omiani. Mutta nyt tosiaan Emeli Wikblad Helsingin Tarmosta. 100 kiloa rautaa tangossa hänen avauksessa. Ja nyt käydään koko ajan tätä 6-3 kisaa sitten. Siellä on huikea määrä nostajia tänään. Sieltä se pomppaa. Ja kaikin tuomariani hyväksytty suoritus Emelille myöskin. Mia Sundqvist sitten, 105. Vuotias sosiaaliohjaaja on Mia. Hänen seuransa VIS. Sieltä paukahtaa 105 kevien näköisesti ylös ja kaikki tuomariäänin hyväksytty suoritus Mialle. Siellä 11 nostajaa. Mahtuvat vielä juuri ja juuri tuohon yhteen ryhmään. Mutta näin kuitenkin omana ryhmänään on heidät pakko ottaa, että sinne ei mahdu enää ketään muita sitten mukaan. Tässä kilpailussa on vielä tulossa suurempiakin painoluokkia, mutta tässäkin ruvetaan olemaan jo kyllä ihan hyvän kokoisen satsin parissa sitten. Linda Launiainen, Helsingin Atleettiklubi, 115 kiloa hänellä avauksessa. Noin se selvitettiin. Se oli sen verran nopea, että meinasi lähteä tuohon päkiöille ihan nousemaan se kyykky, mutta kaikki tuomariani hyväksytty. On lisää vaan rautaa, niin se muuttuu vielä vähän vakaammaksi se nostaminen sieltä. Siinä oli varoja kyllä vielä tälle päivälle ihan mukavasti. Seuraavana sitten Olga Nieminen. Olga Nieminen, 37-vuotias. HEV ja Olga ottaa sieltä tämmöisen aika etureisipainotteisen kyykyn ja siellä näyttää niissä etureisissä olevan sitä voimaa. Kyllä myöskin kaikki tuomarien hyväksytty suoritus, helpon näköinen nosto 120. Jonna Alanko jatkaa sitten Ylöjärven ryhdin maineen levittämistä maailmalle. 125 aloituksessa. Ja täällä ylöjärveläisiä on
paikalla kannustamassa. Liiton tiedottaja Päivi Ristolainen paikalla siellä kannustamassa seurakaveria Jonna Alankoa. Ja Jonna ottaa sieltä rauhallisesti 125 selkään tuossa äsken näin Jonna ja hänen huoltajansa Petmanin Tanja ja ovat kuulemma molemmat kunnossa. Petmanilla on kilpailu vielä edessäpäin, mutta Jonnalla tuossa avauskyky on pompsahti ylös ja 2-1 hyväksytty. Itse olisin kyllä sanonut, että olisi pitänyt 3-0 olla. Ei siinä ollut kyllä mielestäni mitään kyseenalaista, mutta näinhän me vaan pirkanmaalaiset pidämme toistemme puolia aina. Tuomarit sieltä lähempää näkevät nämä nostot, niin heillä on tietenkin se paras perspektiivi näihin suorituksiin. 2-1 kuitenkin riittää hyväksyttyyn suoritukseen. Reetta Jaakkola jatkaa sitten. Hänellä 132,5 avauksessa. Se on jännä nähdä sitten tuo Jonnan kunto tuossa maastavedossa. Tänään hän on siinä semmoinen spesialisti vähän niin kuin hän on se, siinä ollut aina kova. Nyt sitten Reetta selvittää 132,5 kyllä kevyen näköisesti ja kaikin tuomariääni hyväksytty suoritus tulee tästä hänen avauksestaan. Ja Anu Loponen jatkaa 137,5. Salon voimailijoista. Arvo on 29-vuotias nuorempi konstaapeli. Ja siellä on Salossa on kovasti hierottu kyykky kuntoon. Siellä näyttää kyllä aloituksen perusteella oikein mainiolta tämä kunto hänellä. Ja, mutta katsotaan minkälaista tuomiota sieltä tulee. Aika tullaan rauhallisesti aseteltiin itse asiassa sinne syvyyteen, mutta siinä on aina se ongelma, että sitten jos se kyykky jää pikkusen korkeaksi, niin tuomarit näkevät sen kovin selkeästi, jos siellä sillä lailla käydään rauhaksiin. Ja huolella, jos mennään tavallaan sille hitaasti syvyyteen ja annetaan vähän aikaa sen kyykyn ehkä jopa siellä asustaa, niin sitten täytyy pitää huoli, että se kyykky on myöskin syvä. Silleen niin kuin oikeasti syvä. Marketta Harjunen jatkaa Joensuun punttipojat. 145 kiloa Marketalla. Avauksessa tässä ruvetaan olemaan jo sitten aika kovissa raudoissa, kun ajatellaan nyt tätä 6-3 sarjaa. Ja sieltähän sitä paukutellaan raudat suorille jaloille. Kaikin tuomariaan hyväksytty suoritus. Siinä oli tuo polvikulma oli silleen ihan kohdillaan. Ei tarvinnut tavallaan tehdä ihan hirveästi ylimääräistä työtä, ainakin siltä näytti. Sari Uski. Sitten 145. Ja Sari Uski on myöskin sikäli monilajiurheilija, että hän on tuossa fitnessin puolella kunnostautunut voimanoston lisäksi. Sari oli viime vuonna pronssilla. Ja sieltä lähdetään sitten suorittamaan ja katsomaan, että mihin se tämän vuoden rahkeet sitten riittää. Siellä ollaan ihan kärkikahinoissa, mutta tuolla on kova Johanna Kankus vielä sitten mukana. Ja Johanna varmasti näyttää tänään sitten kyntensä. Siellä on varmaan aika rumaa rautaa tulossa, mutta katsotaan Sarin 145 tästä nyt avaus. Ja sieltä se tulee.
Ja siinä reenien perusteella sarja on kovassa kunnossa ja varman näköisesti selvitettiin tuo avaus, mutta se on vielä hieman kysymysmerkki, että mitä sinne laitetaan tuohon seuraavaan nostoon. Johanna Kankus tosiaan seuraavana 105,5. Ja nyt Johanna on kyllä tässä sarjassa, täytyy sanoa, niin tämänhetkinen ennakkosuosikki. Kyllä se täytyy sanoa näin sekä prognoosin perusteella että noin niin kuin muutenkin. Johanna on pudottanut vähän painoa, hän on siellä ylemmissä sarjoissa saavuttanut jo paljon aiempina vuosina. Hän on 7-kertainen Suomen mestari. Nyt lähtenyt vallottamaan sitten tätä 63 kilon sarjaa tässä vaiheessa. No niin, ja sieltä sitten kovat paineet pönttöön ja tehdään toi tommonen Johanna-mainen pieni pudotus siinä lopussa. Ja kyllä, kaikin tuomari on hyväksytty. Tuo tommonen pikku pudotus tuossa niin kuin rytmityksen loppuvaiheessa on vähän semmoinen kaksiteräinen miekka, että siinä saattaa helposti käydä niin, että kun rautaa tulee lisää tankoon, tulee niitä edestakaisia liikkeitä siinä vaiheessa, kun tulee tuo pieni pysähdys ja pudotus. Sellaisia ei saa olla. Tanko saa pysähtyä, mutta sellaisia edestakaisia liikehdintöjä siinä ei saa tulla lainkaan. Eli toi on aika tarkka laji, mitä Johanna tuossa tekee. Mutta jos sen haltsaa ja jos keskikroppa pitää, niin siitä voi saada pienen sellaisen vauhdin niin sanotusti tuon tyyppisestä rytmittämisestä siihen nostoon. Ja sen Johanna hallitsee kyllä. Se on aina kun muistan ollut hänellä tuo tekniikka. Liina Karlström sitten avaa meille seuraavan nostokierroksen. Päästään tuolla kakkoskiekalle. 100 kiloa rautaa tankoon Liinalle. Siihen on femma laitettu lisää nyt verrattuna siihen avaukseen sitten. Siinä saatiin tarkasti alkuasento aikaiseksi ja kyllä se tulee ylös. Selkä painotteisesti, mutta ylös tulee kuitenkin. Se riittää, kun käydään siellä riittävässä syvyydessä ja tuodaan se rauta ilman sen kummempia pumppailuita ylös, että kyllä sitä saa nostaa seljälläkin. Emeli Wikblad seuraavana sitten Helsingin Tarmosta. 107,5, eli 7,5 lisää hänen avaukseensa. Ja hän on tällä hetkellä tuossa 9 sijalla ja tällä pompsahdetaan sitten tuohon 8:lle. Kyllä juu, sitten menee järjestys sillä tavoin uusiksi. Oi, ja sieltä aika hyvällä suunnanvaihdoksella sieltä tultiin. Se on herkän näköistä. Ja kaikin tuomariääni hyväksytty suoritus. Siellä käytiin riittävässä syvyydessä. Mia Sundqvist jatkaa. Vaasa Idrotts Selskap on hänen seurassa, VIS. 110 kiloa tosiaan rautaa tangossa. Siinä on myös vitosen korotus sitten tuohon avaukseen. No ja pompulla sieltä tullaan ylös. Otettiin vähän selkää apuun, mutta niin se on monilla mukaan lukien itselläni vähän semmoinen kyykkytyyli, että haetaan siinä pompun jälkeen voimaa sitten tasapuolisesti sieltä selästä ja sitten
pakaran puolelta myöskin, eli vähän niin kuin hyödynnetään sitä semmoista jullea siinä. En sitten tiedä, että onko se jatkuvuuden kannalta aina se kaikkein paras mahdollinen vaihtoehto, mutta tuossa toimii ainakin hyvin. Ja saatiin sieltä hyväksytty nosto aikaiseksi. Sitten 120 Linda Launiainen, Helsingin Atleettiklubi. Myöskin laitettu tähän toiseen yritykseen sitten Pemma lisää verrattuna tuohon avaukseen. Ja sieltä kovat paineet haetaan ja noin puristaa hyvin reisillä ja silleen dynaamisesti tuotiin sinne loppuasentoon. Siinä on vielä varoja kovasti jäljellä. Ihan ei hypännyt päkiöille tällä kertaa, mutta siinä on vielä kiloja laitettavissa tankoon. Tanko on rutkasti lisää, melkein paranee vaan, kun pistää romua pikkusen lisää. Olka Nieminen jatkaa sitten 130 rautaa tankoa ja siinä on retee 10 korotus sitten. Äsken oli 120, nyt 130 kiloa. Ja oma ennätystä sivutaan ja tässä tosiaan vahvat etureidet puhuu tässä kyykyssä. Niitä hyödynnetään kiitettävästi. Kaikin tuomariani hyväksyt suoritus sieltä Olgalle. 3 valkoista lamppua syttyy. Jonna Alanko Ylöjärven ryhdistä sitten 132,5. Siellä laitettiin 7,5 lisää. Luottoa kovaan kyykkykuntoon on ja äsken oli kyllä äsken oli sen verran kevyen näköistä, että kyllä siinä kunnossa ollaan. Sieltä saadaan tälle jo sitten ihan hyvä kyykkynoteeraus ja sitten mahdollisesti viimeisellä vielä voidaan laittaa sinne lisää ja tehdä jalkakyykyssäkin oma ennätys. Katsotaan mihin Ylöjärven Jonna Alanko nyt sitten tänään yltääkään. Siellä on vielä sitten maastavetoa kanssa edessä ja siinä on Jonna kyllä kunnostautunut siinä laissa. Mutta otetaan ensin tämä kyykky pois sitten 132,5 ja noin sieltä onpas Jonna kovassa kunnossa tänään. Hyvällä pompulla tuli ja kyllä 2,1 hyväksytty nosto. Ajaääni hyväksytty ja en tiedä mistä tuo sininen kortti tuolla nyt sitten tuli, se ei viittaa siihen, että sivutuomarin mielestä syvyydessä olisi ollut mitään ongelmia, vaan se on sitten tämmöisiä muunlaisia virheitä, että en kyllä nyt oikein nähnyt tuossa mitään sellaista alaspäin suuntautuvaa liikettäkään tuossa noston aikana. Oli hieman mystinen ehkä tuo, mutta todetaan vain, että 2-1 tuomio tässä vaiheessa riittää ja Jury ei kuitenkaan lähtenyt sitten olemaan sivutuomarin kanssa tässä samaa mieltä. Anu Loponen, 137,5 salovoimailijoista ja nyt pitäisi sitten saada se lähtemään sieltä oikeasta syvyydestä niin sanotusti tämä kyykky. Avausnostolla meni hylsyyn tämä. Siellä tosiaan taas on tämä, että siellä käytetään niin kuin huolella siinä syvyydessä, missä käytetään, mutta jos se kyykky ei käy siellä syvällä asti, niin ei sitä kannata sinne pysäyttää siihen vajaaseen syvyyteen, vaan se kannattaa vaan käyttää siellä, koska sitten välttämättä tuomari ei näe sitä, että se ei ole siellä syvyydessä käynyt, mutta nyt valitettavasti oli aika toisinto siitä ensimmäisestä kierroksesta tämä, ja jälleen kerran molemmat sivutuomarit olivat yksimielisiä siitä, että nosto ei siellä ihan tarpeeksi syvällä käynyt, mutta tässä on yksi nosto aikaa vielä petrata. Reetta Jaakkola sitten seuraavana 137,5. Sieltä Reetta tuo
noston ylös ylempäällä voimaa. Jaakkola. Henrik Alenius siellä on huoltohommissa, häärii hänellä. Tervonnahauvis käynyt. Pojat ovat monessa ominaisuudessa mukana jälleen kerran tämänkin vuoden SM-kilpailussa. Ja ensi kuussahan on sitten myöskin jälleen kerran opiskelijoiden SM-kilpailut, jotka Hervannahauvis kääntö perinteiseen tapaan järjestää. Marketta Harjunen Joensuun punttipojista. Hulppeat 105,5 laitetaan hänelle tuohon kakkosnostoon rautaa. 7,5 korotus verrattuna avaukseen. Sieltä sitten saadaan romut selkää Marketalle sieltä. Huoltaja antaa viimeisiä ohjeita vielä, että painetta ja sitä siellä nyt sitten haetaan, kovat paineet siihen tankoa vasten ja pudotetaan syvyyteen ja sieltä se tulee kyllä. Kyllä, siellä on Joensuun Marketta on selkeästi mukana nyt näissä kärkikahinoissa. Hän käy Sari Uskin kanssa kovaa kamppailua ainakin hopeasijasta ja pronssisijasta. Kankus on prognoosin perusteella tietenkin ennakkosuosikkina tässä. Mutta Uski seuraavana, 105,5. Tässä pyritään sitten nousemaan jalkakyykyn toisen kierroksen jälkeen tuohon toiselle sijalle. Hetkinen, Uski ja Kankus ovat täsmälleen vielä saman painoisetkin. Kyllä, ainoa ero näiden nostajien välillä tulee sitten tasatuloksella tuossa arpanumerossa, joka Kankuksella on pienempi. Se tarkoittaa sitä, että mikäli tulos olisi sama, niin Kankus voittaisi pienemmällä arpanumerolla. Mutta valitettavasti nyt sitten Sari Uskin nosto epäonnistui. Vaikutti ensimmäisen kierroksen perusteella siltä, että rauta hieman painoi, vaikka Uski kaikesta päätellen ennen kilpailua oli kovassa kunnossa. Siihen voi moni asia vaikuttaa, mutta tässä on vielä yksi nostokierros jäljellä Sarilla tsempata ja ottaa se 105,5 sieltä ylös. Kankus päättää nostokierroksen hurjalla 160 kilon jalkakyykyllä. Ja tanko on Johannalle lastattu valmiiksi. Hän tulee sieltä suorittamaan ja nähdään varmasti taas mallisuoritus tästä jalkakyykyn tällaisesta rytmityksestä. Jo viime vuonna nosti 7. peräkkäisen Suomen mestaruutensa, niin katsotaan. Tässä varmaan hyvät puitteet on jälleen kerran tämän uusimiseen, että nähdäänkö sitten 8. Tässä ruvetaan olemaan sillä lailla aika legendaarisissa mittasuhteissa näissä peräkkäisten Suomen mestaruuksien määrässä. Ja sieltä se tulee kyllä. Ja kaikki tuomariani hyväksytty nosto kyllä. Siellä on noston rytmittämistä hiottu selvästi, että mielestäni nyt se näyttää niin kuin sellaiselta kuin mitä Johanna haluaa sen olevan. Se ei ihan aina ole välttämättä siltä näyttänyt, mutta nyt se on kyllä valehtelematta juuri sitä. Liina Karlström avaa meille seuraavan nostokierroksen sitten Nykarleby Kraftsport Club. Ja siellä on Liinalle tanko valmis. 5 kiloa. Ja puhdasta sarjaa on tässä tehty. Viitosella mennään ylöspäin, mutta nyt valitettavasti
tällä kertaa vähän paine sieltä pääsi loppumaan ja nosto pääsi katkeamaan harmittavasti sieltä keskeltä. Tällä kertaa sieltä ei tällä kolmannella kierroksella hyväksyttyä nostoa saanut aikaiseksi. Emily Wigblad jatkaa kolmoskiekalla. Hänellä on 112,5 kiloa rautaa tangossa. Tanko on Emelille lastattu valmiiksi. Sieltä kannustusjoukot vielä huutavat viimeisiä ohjeitaan Emelille. Helsingin Tarmon nuorelle lupaukselle. 112,5. Tomma lisää ja sieltä tuodaan ylös. Kyllä se lantio sieltä tuotiin vielä eteen. Ja kaikin tuomariääni hyväksytty suoritus sieltä Tarmon Emelille. Hyvää työtä, puhdasta sarjaa. Kolmen hyväksytyn jalkakyykyn sarja sieltä tuotiin. Niin, Mia Sundqvist jatkaa. Vaasa Idrottssällskap. VIS. Ja 112,5 hänellä myöskin tässä viimeisessä jalkakyykyssä. Siinä on 2,5 kiloa pistetty vielä lukoksi. Hän otti tuon 110 tuossa edellisellä kierroksella. Ja tiukka nosto sieltä ja hyväksytty suoritus. Ja uusi oma henkilökohtainen ennätys. Nosto oli myös tämä. Mahtavaa. Sieltä onneksi olkoon myös Mialle kovasta suorituksesta. Aina kun henkilökohtaisen ennätyksen tekee SM-kilpailuissa, niin se on kova juttu. Ihan kaikesta muusta riippumatta. Sitten Linda Launiainen. Helsingin Atleettiklubi. 125 kiloa. Ja Larjola Katja, eli Voima Katja, jonka nostoja tuossa päästiin seuraamaan jo äskeisessä ryhmässä, niin on hänen valmentajansa. Katja on tosiaan kunnostautunut tuossa valmennuspuolessa ja hänen valmennettavansa ovat myöskin kunnostautuneet siinä, että aina mennään tasaisesti eteenpäin, siellä tehdään oikeita asioita. Linda Launiainen, 125 hänellä tässä viimeisessä jalkakyykyssä. Ja sieltä lähtee tulemaan, mutta ei aivan käänny sieltä ylös asti tämä nosto. Mutta hyvä yritys kuitenkin. Olga Nieminen jatkaa. Femma lisää tähän viimeiseen. Se on kaksi hyväksyttyä nostoa taustalla. 103,5. Sitten tehdäänkö kenties oma henkilökohtainen ennätys tässä nyt sitten? Niin tai näin, niin puhdasta sarjaa, mikäli tämä onnistuu, ja sieltä vahvat etureidet käyttöön, ja 103,5 puristettiin ylös. Tuossa on kova lupaus tuossa jalkakyykyssä, että sieltä todennäköisesti, mikäli hommaa saadaan pidettyä yllä, niin seuraavina vuosina nähdään roimia parannuksia tuossa jalkakyykyssä. Siinä on potentiaalia vaikka mihin. Vielä näytti aika suhteellisen kevyeltä jopa tuo viimeinen suoritus. Sitten Anu Loponen jatkaa. Salon voimailijat, ja hän on nyt kovan paikan edessä, sillä nyt täytyisi saada sitten hyväksytty suoritus tästä 103,7 puolesta. Ja tässä on nyt se ongelma, että kun sieltä haetaan tarkasti syvyys, mutta se syvyys on korkea. Ja sieltä täytyisi nyt sitten ottaa sellainen, tehdä pieni ristimerkki ja ottaa sellainen kunnon pommi sinne hirveällä paineella, niin saadaan tulos tästä vielä. Tai mikäli sitä lähdetään asettelemaan sinne syvyyteen, niin sitten asetellaan se sinne kunnolla ja haetaan se sieltä pohjia myöten. Katsotaan, mitä hän
lähtee sieltä tekemään. Ja nyt näytti jo siltä, että tässä on potentiaalia hyväksyttyyn suoritukseen. Ja ei, ei valitettavasti sama tuomio kuin noilla äskeisillä nostoyrityksillä. Sivutuomarit olivat sitä mieltä, että nostossa ei syvyys riittänyt. Tällä kertaa kuitenkin tuon noston rytmittäminen oli vähän parempaa kuin niissä aikaisemmissa. Jos neljäs nosto olisi mahdollista tehdä, niin uskon, että sieltä varmasti tulos oltaisiin saatu. Voimien puolesta kyllä jokaisella nostokierroksella voimat ihan selkeästi tuohon rautaan riittivät, mutta tällä kertaa se tekninen ja rytmityspuoli ei sitten ihan ollut siinä mukana. Mutta Jonna Alanko sitten jatkaa siitä. Ylöjärven ryhti 103,7,5. Siihen on Femma heitetty lisää taas jälleen kerran. Eli tässä ollaan omissa henkilökohtaisissa ennätyslukemissa Jonnalla nyt sitten. Ja tässä kun tämä otetaan matkaan mukaan, niin hypätään nyt ainakin sitten tuohon jalkakyykyn jälkeen tuohon nelossijalle. Siellä on kuitenkin vielä nostoja suorittamatta, mutta kyllä se siltä näyttää. Ja siellä on sitten vielä maastaverot ja kaikki jäljellä, että kyllä tässä vielä jännittävä kisa saadaan Jonnallekin. Ja 2-1 hyväksytty suoritus. Sehän riittää. Mä en taas tiedä kyllä, että mikä tuo sininen kortti tuolla toisella sivulla mahtaa olla. Mielestäni näytti ainakin siltä, että ei sieltä millään järjellä mitään syvyystuomiota pitäisi tulla, eikä toi sininen niin kuin siihen viittaakaan. Jotain siellä on sitten toinen sivu nähnyt sellaista, että aihetta tuolle siniselle oli. Mutta tosiaan kun ihan en sille puolelle näe kunnolla, niin täytyy luottaa siihen sen puolen sivutuomariin sitten. No niin, ja Reetta Jaakkola sitten päästetään irti tähän viimeiseen suoritukseen 142,5 kiloa. No niin, Reetta sieltä hakee vielä tämän 142,5 sieltä lukoksia, kyllä tulee aika komeasti ylös tämä rauta. Kaikin tuomeriani hyväksytty suoritusta 4,5 Reetalle. Sari Uski. Nyt sitten nähdään, että miten tuo Sari onnistuu tsemppaamaan tämän jalkakyykyn kanssa. Äsken harmittavasti jäi välille nosto tästä samasta raudasta. Ihan niin kuin siinä olisi ensimmäisellä kierroksella pieniä merkkejä ollut sellaisesta, että olisi tuo jostain syystä se kyykky lähtenyt pikkusen kiertämään, mikä vaikeuttaa sitä sen ylöstuomista. Sen vuoksi minusta siltä näytti, kun itselläni välillä sitä samaa ongelmaa vähän tuppaa olemaan, mutta katsotaan nyt sitten, kun Sari asettelee raudat siihen tukevaan alkuasentoon ja saadaan kovat paineet koneeseen, että miten se sieltä sitten lähtee nousemaan. Ja kyllä se sieltä, joo, katso, siinä tulee semmoinen pieni kiertymä tuonne oikealle. Ja silloin sitä on tuplasti vaikeampi tuoda sieltä ylös ja siinä on mahdollisuuksia kaikille pienille loukkaantumisillekin, jos lähtee vääntämään väkisin, että nyt valitettavasti jäi tämä 105,5 sitten Sarilta tänään ottamatta, mutta tuloksena siellä 104,5 ollaan siellä gameissa mukana kuitenkin. Seuraavana Marketta Harjunen Joensuun punttipojista. No niin, tässä ollaan nyt sitten tuossa kärjen tuntumassa niin sanotusti siellä Kankus on hieman vielä pitää tuosta kaulaa siellä, mutta hyvin tuossa kakkossijalla ollaan ja tämä vielä sitten sementoi sitä sijoitusta ja valitettavasti nyt täpärästi jäi välille tämä 105,5, mutta se ei kuitenkaan tässä vaiheessa menoa haittaa. Marketta Harjunen on siellä kakkossijalla
siellä edelleen. Sitten Johanna Kangus, kilpailun ensimmäinen Suomen ennätysyritys, 163,5 kiloa Johanna Kangus. Ja äskeisen jalkakyykyn 160 perusteella näyttää siltä, että tämä 163,5 odottaa enää vain tekijäänsä nyt tuonne lavalle, että se saadaan sieltä kyllä napattua pois. Johannalla on tähdet asettuneet kohdilleen tuossa kyykyssä, näyttää siltä, että se on saatu hierottua kuntoon. Siellä vielä odotellaan, että saadaan nämä ennätyslevyt tuohon tankoon paikalleen ja että ne ovat siellä sitten oikein, että tanko näyttää oikeaa lukua sitten painojen suhteen. Se menee tuota tarkoille, sitten menee kilojen ja puolten kilojen tuota korotuksille näissä Suomen ennätysyrityksissä. Ja nyt sitten täältä yleisö antaa isoa kättä Johannalle, kun hän tulee suorittamaan tätä ensimmäistä näiden 2020 SM-kilpailuiden Suomen ennätysyritystä jalkakyykyssä, 163,5 kiloa. Ja täällä on käsin kosketeltava meininki kyllä täällä Oulu-Salon liikuntahallissa tällä hetkellä. Tässä ei hirveästi mitkään karanteeniuhat enää paina, kun täällä on ihmiset päässeet tähän jalkakyykyn Suomen ennätyspainojen aiheuttamaan transsitilaan. Ja täällä taputetaan ja hurrataan Johannalle, kun hän lähtee tätä Suomen ennätysyritystä tekemään. Ja sieltä se tulee se pudotus ja kyllä otetaan. Raudat on siellä suorilla jaloilla. Ja 2-1 hyväksytty suoritus Johannalle. Uusi Suomen ennätys 163,5 kiloa jalkakyykyssä on syntynyt. Nyt jatketaan sitten 63 kiloisista. Liina Karlström avaa meille 63 kisan penkissä. Nykarleby Craft Sport Club 45 kiloa on tässä ensimmäisellä kierroksella rautaa tangossa. Ja Liina saa sieltä raudat suorille käsille ja näin saa myös presskomennon, kun tanko on rinnalla. Ja kaikin tuomariäänin hyväksytty suoritus tästä 45 kilon aloitus nostosta. Puhdas suoritus sieltä Liinalle tähän avaukseen. Mia Sundqvist jatkaa 55 kiloa. Ja tosiaan tämä jälkimmäinen ryhmä on nyt kokonaisuudessaan tätä 63 kiloisten luokkaa. Eli tässä 63 kiloiset oli sen verran iso, että se on otettu ihan omaksi ryhmäkseen tähän kilpailuun. Mialle vaihdetaan sieltä sitten eriväriset limput tankoon. 55 kiloa tarkoittaa, että sinne haetaan noin pohjille noin keltaiset 15 sitten. Vaasa Idrottsselskap on Mian seura. Sieltä lähdetään 55 kilon avaus suoritukseen sitten. Thank you.
runkoa suorilla käsillä ja olipa se helpon näköistä. Ei juurikaan vastustellut kyllä tuo 55 kiloa Mian komentoja. Sieltä puhdas hyvä nosto, 55 kiloa. Reetta Jaakkola sitten jatkaa. Ja 60 kiloa laitetaan hänelle rautaa ensimmäiseen penkkiin. Lempäällä voimailijat. Henrik Alenius huoltajana ja myös valmentajana. Reetalla Henrik on legendaarisen Hervannan hauiskäännön miehiä. Ja kaikin tuomariani hyväksytty suoritus. Kaunista työskentelyä siinä penkissä. 60 kiloa on kirjoissa. Sitten Olga Nieminen jatkaa. Hänellä myöskin avausnostossa 60 kiloa rautaa. Ja Olgalle tanko valmiina. Kilon suoritukseen ja sieltä otetaan tanko suorille käsille ja päästään sieltä ottamaan noin. Kyllä se näyttää hyvältä ja kaikki tuomarien hyväksytty nosto myöskin. Siinä ei ollut mitään vikaa mihinkään suuntaan. Linda Launiainen sitten jatkaa 52,5 kiloa. Launiainen on Helsingin Atleettiklubin nostajia. Katsotaan, miten Linda selvittää avauksensa 62,5. Tässä sijoitukset vaihtuu tiuhaan tahtiin vielä tällä ensimmäisellä kierroksella. Siinä vasta sitten oikeastaan nähdään, mihin ne asettuvat siinä toisen kierroksen jälkeen. Niin siellä pääsee myös nostajien taustajoukot hahmottamaan vähän sitä, että minkä tyyppisiä lukemia sitä täytyy penkkailla näillä viimeisillä, että saadaan sitten tuo sellainen hyvä etulyöntiasema sitä maastanostoa varten, jossa tietenkin sitten päätetään vasta nämä varsinaiset lopulliset sijoitukset tässä kilpailussa. Emily Wikblad jatkaa Helsingin Tarmo 67,5 kiloa. Tanko Emilylle valmis avauspenkkipunnerus suoritukseen. Ja siellä asetellaan, Emeli asettelee itsensä tuohon penkille tarkasti ja ottaa sieltä hyvän asennon ja sitten lähdetään suorittamaan. Ja on kyllä vahvan näköistä toi penkkaaminen Emelilläkin, että siinä niin kuin voima puhuu. Siellä ei ole kuitenkaan mitään sellaista niin kuin ihan uskomatonta sellaista kaaren hiomista ei näytä olevan, että sellaista voimapenkkausta. No niin, sitten Salon voimailijoiden Anu Loponen. Ja Anu Loposella kävi tuossa kyykyssä vähän ohrasesti, eli Jonna Alanko jatkaa sitten Ylöjärven ryhdin. Jonna avaa 7,5 penkissä.
Ja Jonnalla nähdään takuun varmasti kovia maastavetorautoja tänään. Se on yksi, mikä on varma, mutta sitten täytyy kuitenkin penkata ensin. Sieltä otetaan 7 femma ja tällä Jonna hyppää tässä vaiheessa sitten, kun tätä penkin ekaa kierrosta ei ole taputeltu ihan kokonaan, niin hyppää tuohon 4. sijalle, mutta katsoo sitten, että missä vaiheessa sitä ollaan sitten, kun päästään vähän enemmän jyvälle tästä hommasta. Siellä kuitenkin Kankus on siellä kärkitohinoissa. Marketta sieltä seuraavana ja sitten on Uski myöskin, mutta Jonna Alanko tulee sieltä perästä kuitenkin kovaa vauhtia. Katsotaan nyt sitten, kun hän suorittaa tämän ensimmäisen penkkinsä. 7 femma otetaan huolella sieltä käsille ja noin, otetaan hyvin paineet siihen ja kyllä se on komeen näköistä. Kyllä se on komeen näköistä, jos tuolla linjalla jatkuu noin muutkin nostot tuosta läpitten, niin täytyy sanoa, että siinä on mahdollisuudet ottaa hyviä kiloja vielä tuosta penkistäkin irti. Ollaan vasta tässä ensimmäisellä kierroksella. Ei ole mitään vielä päätetty, sanotaan vaikka niin. Sitten Marketta Harjunen Joensuun punttipojista, 7,5 on hänellä avauksena tuossa penkissä. Marketta tosiaan siinä. Marketta hyppää siihen kakkossijalle sitten tässä vaiheessa peliä niin sanotusti näissä ennakkoasetelmissa. Ja noin, se lähtee sieltä tulemaan ja komiasti raudat suorille käsille. Ei mitään ongelmia. Kaikin tuomarien hyväksytty nosto. Sari Uski lähtee jatkamaan. Sarilla vähän tuossa kyykyssä epäonnea oli myöskin matkassa valitettavasti. Jäätiin siihen aloituspainoon 104,5. Ihan ei osunut palikat kohdilleen, mutta nyt Sari lähtee sitten tuosta 80 liikkeelle tässä penkissä. Hän on edelleen kuitenkin vahvoilla tuolla ennakkoasetelmissa. Kärkikamppailuissa mukana. Siellä Marketta on kovasti kyllä tuossa kakkossijalla itse asiassa päättänyt lykätä, mutta sieltä Sari ottaa ainakin tämän aloituspenkkinsä nyt ylös. 80 on siellä kirjoilla. Tässä ei nyt vielä ole mitään päätetty, että ollaan pelissä mukana kaikki vielä. Johanna Kankus sitten 85. Johanna edustaa Kuopion painonnostajia tätä nykyä. Ja siellä on Kankuksella tuota hopeanväristä mitallia ihan noista MM-kilpailuistakin asti, ja sitten hänellä on tosiaan nyt, mikäli tänään mestaruuden ottaa, niin se on 8. peräkkäinen Suomen mestaruus, mutta nyt sieltä otettiin 85 aika vakuuttavan näköisesti ylös, se lähti aika räjähtävästi, ärhäkästi sieltä rinnasta. Näyttää siltä, että siellä on kiloja otettavissa vielä tänään paljon. Liina Karlström sitten avaa meille seuraavan nostokierroksen. Lähdetään toiselle nostokierrokselle tässä 63 kiloisten kilpailussa penkkipunneruksen osalta. Liina edustaa Nykarleby Craftsport-klubia.
Siinä on 2,5 kiloa laitettu nyt lisää. Avausunnostossa tuo 4,5 otettiin hyväksytysti. Nyt sitten siirrytään kiloissa ylöspäin rauhalliseen tahtiin ja otetaan sieltä kaikki, mitä vaan saadaan pois otettua. Ja siellä otettiin huolellinen asento. Noin. Varman näköisesti nousee rauta ja kaikin tuomarien hyväksytty noston liinalle myös. Mia Sundqvist jatkaa. Hänellä toiseen yritykseen 60 lastataan. Ja tässä sivutaan nyt jo Mian henkilökohtaista ennätysrautaa. Ja se on ihan kova sana se, kun sitä sivutaan jo tässä toisella kierroksella. Siitä tietää ainakin varmaksi sen, että kunnossa ollaan ja siinä viimeisellä nostolla sitten todennäköisesti enkkaa puskee hyvinkin vahvasti. Ja se oli ärhäken näköisesti puski 60 ylös ja homma toimii. Mia Sundqvist Vaasa Idrott Cell-skaapista selvittää tämän toisen kierroksen nostonsa onnistuneesti. Reetta Jaakkola sitten jatkaa 62,5 kiloa. Ja tanko on lastattu Reetalle valmiiksi lempäällä voimailijoista. 96 syntynyt fysioterapeutti. Siellä Henrik Alenius huoltaa ja valmentaa hervannan hauiskäännön perinteitä ja oppeja. Siirretään eteenpäin uusille nostajasukupolville. Sieltä huolellisesti tuotiin rautarintaa ja niin se tuotiin myöskin ylös ja kaikin tuomariäänin hyväksytty suoritus Reetalle sieltä myöskin. Hienoa työtä. Hienoa työtä Reetta. Olga Nieminen jatkaa. 62,5 kiloa hänelläkin tässä toisen kierroksen nostolla rautaa. Ja Olkalla on omat ennätyspainot nyt sitten tangossa, myöskin jo tässä toisella kierroksella. Sieltä saatiin raudat käsille ja pientä sellaista epäröintiä ehkä siinä rinnalla tai merkin ennakointia ehkä sanotaanko näin. Mutta kaikin tuomari ääni nosto hyväksyttiin. Se oli ainoastaan melkein merkin ennakointi, että se ei aivan mennyt siihen asti kuitenkaan sitten Olkalla. Hyvä. Onnistui kuitenkin pitämään noston sääntöjen mukaisena. Kaikin tuomari ääni hyväksytty suoritus. Linda Launiainen, 65 kiloa. Helsingin Athletic-klubi. Lindalla on siellä tanko valmiina ja homma lähtee pyörimään. 2,5 kiloa laitettu lisää tuohon avaukseen. Haetaan huolellisesti sieltä se asento. Lämmittelytilan puolelta kantautuu jo maastanoston lämmittelyn ääniä ja myöskin tämmöistä maan järinää sieltä tuntuu ihan tänne asti.
kilpailutilaan asti, kun siellä vahvat naisnostajat lämmittelevät maastavetoa varten. Ja kaikin tuomariani hyväksytty suoritus sieltä Atleettiklubin Launiaiselle. 65 kiloa kirjoissa ja kevyen näköisesti nousi. Ja seuraavana sitten Emily Wickblad Helsingin Tarmosta, 72,5. Siihen laitettu femma lisää. Ja puhdasta sarjaa Emilyllä tähän mennessä. Kaikki nostot ovat tähän mennessä Emilyllä onnistuneet sekä kyydyssä että penkissä. Katsotaan, pitääkö Emilyn tiukka linja nyt tässä sitten. Ja kyllä se näyttää siltä, että se pitää. 7-2 puokki siellä kirjoissa, jälleen puhdas nosto. Ja siinä näytti kyllä tuo liikerata siltä, että Emily sai tangon kulkemaan juuri sitä reittiä kuin halusikin. Joona Alanko seuraavana vuorossa sitten Ylöjärven ryhdistä. Ryhdin Alangolla oli 75 kiloa aloituksena ja nyt sitten laitettu femma lisää 80 siinä seuraavassa nostossa sitten rautaa. Ja tanko on Jonnalle valmis, 80 kiloa. Siellä annettiin vielä kannustusjoukoista ohjeita, että samalla lailla vaan kuin äsken ja todellakin hyvä ohje, kun se äskeinen oli kaiken kaikkiaankin onnistunut suoritus. Siellä on penkkikin viilailtu hyvään kuntoon. Tanja Petman siellä taustajoukoissa antaa viimeisiä ohjeita ja huoltaa Jonnaa huippusuorituksiin. Siellä on tiukka asento nyt ja noin, ja sieltä se nousee, kyllä vaan, vahvan näköisesti 80 suorilla käsillä Jonnalla, ja näin kaikin tuomariani hyväksytty suoritus, ja Jonnalta nähdään vuosi vuodelta vaan paremman näköistä suorittamista, ja toden totta tässä ruvetaan kohta kolkuttelemaan tuolla kärjen tuntumassa niin sanotusti. Jännittää nähdä kyllä, että minkälainen tuo Jonnan vetokunto on. Hän on siinä yleensä kunnostautunut, ja nyt kun noin muutkin palikat osuvat niin sanotusti kohdalleen, että minkälaisen yhteistuloksen Jonna sieltä saakaan vielä taottua. Hienoa nähdä pirkanmaalaisia nostajia siellä kovilla tuloksilla. Marketta Harjunen jatkaa 82,5. Hän on laittanut vitosen lisää tuohon edelliseen. Joensuun punttipoikien Marketta on nyt tuolla ihan kärkikahinoissa sitten Johanna Kankuksen kanssa. Kankus menee tuossa hieman vielä omia menojaan, mutta vielä hän on sitten maastaveto jäljellä. Nyt kuitenkin tiukasti painetaan sieltä tämä penkki suorille käsille. 82 puokki on siellä todellisuutta, mutta ei valitettavasti mene tuomarilta läpi. Siinä korteista päätellen sivutuomarit näkivät takapuolen nousevan ja päätuomari näki lisäksi alaspäin suuntautuvan tangon liikkeen. Eli siinä oli kahdenlaista virhettä, josta tuomarit sitten tuomitsivat tämän noston hylätyksi valitettavasti. Mutta tässä on vielä yksi kierros käyttämättä, joten aikaa paikata tämä epäonnistuminen on vielä jäljellä. Sari Uski jatkaa. Äsken 80 otettiin ylös. Onnistuneesti nyt 82,5. 2,5 kilon korotus. Tähän saattoi olla oikea valinta. Kannattaa ottaa sieltä nyt kaikki kilot pois, mitä vaan pystyy. Jonna Alanko siellä kolkuttelee nimittäin perässä. Ja sieltä Uskiva selvittää 82,5. Hieman saa tehdä töitä jo 82,5 kanssa, mutta sieltä se silti otetaan. Onnistunut nosto, sitkeä suoritus Sari Uskilta.
hienoa nähdä vielä tämä kärkikamppailu tästä 6-3. Erittäin jännittävä tilanne nyt olla vasta tässä penkin toisella kierroksella. Johanna Kankus sitten 90. Kankus päättää nyt tällä nostolla tämän toisen nostokierroksen ja sitten lähdetään tuolle viimeiselle penkkikierrokselle ennen sitten tätä ratkaisevaa maastanosto-osuutta. Ja mikäli Johanna tänään onnistuu mestaruuden itselleen täältä mukaan ottamaan, niin se on 8. peräkkäinen Suomen mestaruus. Melko suvereeni nostaja Johanna. Lähtenyt nyt ottamaan tätä 6-3 haltuunsa. Sitten hän on aiemmin ollut tuossa ylemmässä painoluokassa. Ja sieltä lähtee sitten tulemaan. Ei valitettavasti. Valitettavasti aivan tuo 90 nyt totellut käskyjä tänään. Hyvä yritys tosin kyllä. Teknisesti näytti onnistuvan menevän suhteellisen nappiin, mutta juuri ei sitten ihan tuo puhku riittänyt tuohon loppuojennukseen sitten. Nyt aloitetaan kuitenkin sitten viimeinen nostokierros. Ja Liina Karlström New Karleby Craft Sport Clubista sen meille aloittaa. 50 kiloa. Siinä laitettiin vielä 2,5 kiloa sitten lisää. Tasaisesti mennään ylöspäin 2,5 kilon korotuksilla. Ja koko ajan tehdään omia ennätyksiä. Äskenkin tuli jo 2,5 kiloa lisää ja nyt laitetaan taas 2,5 kiloa, että tässä on tasainen kova tahti päällä koko ajan tässä nostamisessa. Tämän jälkeen Mia Sundqvist sitten, mutta nyt katsotaan kun Liina hoitaa homman kotiin tällä 50 vielä. Ei valitettavasti aivan lähtenyt oikeenemaan tällä kertaa. Siinä on kuitenkin oma ennätys parantunut jo 2,5 kilolla, että siinä mielessä päivä oli varsin onnistunut myöskin tässä penkkipunneruksessa, vaikka nyt ihan tuota viimeistä nostoa ei saakaan suoritettua loppuun asti. Ja sitten Mia Sundqvist, Vaasa Idrottsselskap on hänen seuranaan. Jotain on hänelle lastattu valmiiksi. 62,5. Kahden ja puolen kilon korotus vielä tuohon toisen kierroksen nostoon, 60 kiloa. Sieltä saadaan raudat suorille käsille ja aloituslupa. Sieltä lähtee. Ei aivan tullut tämä viimeisen kierroksen nosto. Raudat rupeavat olemaan näissä viimeisen kierroksen suorituksissa sellaisia, että nosto voi ikään kuin mennä kumpaan tahansa suuntaan, riippuen hieman siitä, että kuinka se teknisesti onnistuu ja miten hyvin nostaja saa siinä ulos mitattua voimatasojaan. Ja sehän tässä jännityksenä nimenomaan sitten onkin ja korostuu tietenkin vielä tuossa maastanosto-osuudessa, mutta tässä vielä käydään sitten näitä penkkinostoja tässä vaiheessa vahvasti loppuun. Viimeinen kierros meneillä, Reetta Jaakkola sitten 65 kiloa. Lempäällä voimailijoiden Reetta vielä ulosmittaa sieltä viimeisiä kiloja. Viimeisiä tarpeellisia kiloja tästä penkkipunnerruksesta. Ja siellä Henrik Alenius kannustaa ja antaa viimeiset ohjeet vielä nostoon. Ja sieltä se lähtee tulemaan, kyllä vaan, oikein hienosti sieltä suorille käsille. Ja mahtavaa, kaikin tuomariani hyväksytty suoritus.
Reetalle myöskin saa kyllä olla tyytyväinen. Puhdasta sarjaa Reetalle. Kaikki nostot tähän mennessä ovat onnistuneet sekä jalkakyvyssä että penkkipunnerruksessa. Ja Olga Nieminen jatkaa sitten myöskin 65 kiloa hänellä rautaa tangossa. Ja tanko valmis myöskin Olgalle. No ja raudat saadaan suorille käsille ja ihan ei tällä kertaa riittänyt ojenteissa puhto tuoda sitä tuonne ylös asti tätä rautaa. Sitkeä hyvä yritys kuitenkin tästä 6-5 Olgalle. Linda Launiainen 67,5 sitten seuraavalla. Seiska Puokki. 6-5 oli hänellä tuossa äskeisessä. Minä pistetty vielä viimeiset 2,5 kiloa lisää. Mutta hyvä saada kaikki mahdolliset kilot nyt matkaan sitten otettua. Päästään aloittamaan maastonosto mahdollisimman hyvistä asemista. Hyvin saatiin napattua sieltä yläselkä tiukkaan pakettiin ja nyt sitten jalat mukaan myöskin ja otettiin hyvä paine tuonne keskelle ja sieltä tulee, olisiko pieni pumppaus siellä ollut. Katsotaan mitä tuomarit sanoo. Ja valitettavasti kaikki tuomarit olivat yksimielisiä siitä, että alaspäin suuntautuva tangon liike siellä toden totta tapahtui. Ja näin ollen nosto hylättiin kaikin tuomariäänin. Emily Wikblad sitten. Ja siellä todella on nyt sitten kannustusjoukot koolla. Helsingin Tarmon Emeli valmistautuu viimeiseen nostoonsa 75 kiloa. Sieltä Emeli kannustuksen saattelemana menee suorittamaan viimeistä penkkipunnerustaan. Sinne laitettu vielä 2,5 kiloa hyvää rautaa lisää tankoon ja sieltä lähtee nosto liikkeelle ja kyllä se tulee kun kiskoilla ylös sieltä 75 kiloa on suorilla tassuilla ja kaikin tuomariääni hyväksytty suoritus Emelille. Mahtavaa ja puhdasta sarjaa Emelillä myöskin, ei ole yhtäkään epäonnistunutta nostoa tästä kilpailusta vielä listoilla hänellä. Hienoa työskentelyä SM-lavalla. Sitten Jonna Alanko. Jonna Alanko, 82,5. 2,5 kiloa lisää. Se on erittäin mielenkiintoista nähdä, mitä tuossa maastanostossa vielä tapahtuu. Siellä on Sari tällä hetkellä. Sari on tällä hetkellä kympin päässä. Kolmossijalla. Marketta Harju on sitten siinä 15 kilon päässä, että siihen on vielä kyllä matkaa, mutta tuo... Saa nyt nähdä, miten tässä vielä käy. 82,5, otetaan nyt Jonna sitten tämä pois. Ylöjärven ryhdin Jonna Alanko lähtee suorittamaan viimeistä penkkipunnerustaan ja siinä otettiin paketti tiukaksi ja näin se tulee. Se tuotiin ylös asti, mutta katsotaan miten siinä käy. Ei ole kyllä valitettavasti jälleen kerran tuomarit yksimielisiä siitä, että tällaista tangon alaspäin suuntautuvaa liikettä noston aikana tapahtui. Tanko pääsi pumppaamaan siinä käsillä parikin kertaa, niin valitettavasti johti noston hylkäämiseen, vaikka se suorille käsille asti ylös tulikin. Mutta hyvin ollaan pelissä mukana. Siellä on kuitenkin nyt sitten
No, uskilla on se 12,5 kiloa. Marketta Harjunen 82 puolella tulee nyt. Äsken ei onnistunut tämä nosto, mutta kokeillaanpa uudestaan. Nyt otti vähän nopeammin rintaa ja sieltä se tulee. Kyllä. Vähän tuollaisella kovemmalla temmolla, kun otettiin se alas, niin sieltä se tulee vähän nopeammin sitten ylöskin. Ja 2-1 tuomariääni hyväksytty suoritus. Se on sitä toispuoleista takapuolen levottomuutta ilmeisesti havaittavissa, kun tuo keltainen kortti toiselta sivulta sieltä tuli. Sari Uski nyt sitten 8-5. Sari tarvitsee näitä kiloja nyt matkaan. Tarpeellisia kiloja sieltä matkaan otetaan. Äsken 82,5 tuli ylös. Katsotaan nyt, miten tämä 85 lähtee oikeinemaan. Ei oikein lähde sieltä rinnasta. Oli kahdessa aikaisemmassakin nostossa oli lieviä vaikeuksia saada sitä liikkumaan sieltä rinnasta ylöspäin. Mutta siellä on hyvä tulos 82,5 kuitenkin hänellä hyväksytysti listoilla, niin sillä me ollaan siinä Sarin kanssa vielä pronssisijoilla tällä hetkellä. Tuo maastaveto tulee sitten näyttämään lopullisen suunnan tässä hommassa. Menee hyvinkin jännäksi. Ja sitten Johanna Kankus vuorossa. Ja nyt 90 sitten toinen yritys tästä raudasta. Edellisellä kierroksella tämä valitettavasti epäonnistui. Täpärästi tämä nostoyritys. Nyt täytyy tsempata, että saadaan tämä vielä otettua ylös ja päästään mahdollisimman hyvistä asemista sitten tuohon maastavetovaiheeseen. Ja sieltä ei aivan ei lähde sieltä rinnalta. Ei ole sitä viimeistä puristusta siinä, mikä tarvittaisiin tuohon penkkiin, mutta näin. Siirtää sitten tähän 3 kiloisen painoluokan maastanoston näytelmään. Ja sen avaa meille Tiina Karnström sitten 12,5 kiloa. Ja tässä selvitetään myöskin sitten toinen äärimmäisen kiinnostava kamppailu. Saatetaan nähdä vielä tiukkoja tilanteita tässä. Niin, Liina sieltä tulee ja ottaa sormilukon kiinni ja oikein sieltä 112,5. Ja valkoista lamppua syttyy. Nosto on hyväksytty kaikki tuomariääni. Liina Lauriääni jatkaa sitten 125. Helsingin Atleettiklubin nostoja. Valmis. Siellä on Linnalla tanko valmiina. Tänään kerran noin. Kiitos. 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 Kiitos.
No ja se käytti kyllä ihan viimeiseltä lämmittelyn noston toista. Nähdään, että se on ihan ruskia ja kurkusia. Toisella ja kolmannella kierroksella Linnallakin jatkaa sitten 130. Aika moni on uskallettu. Niin, Olka lähtee avaamaan peliä. 130 nostolla. Hyvä Olka! Mitä se on, jos mä saan tänä saa? No ja sieltä tuli. Sieltä tuli rauha. Kaksitystips. Sami, minä olen hetken vielä vappaa. Seuraavana sitten Reetta Jaakstola. 132,5. Ja korva 16. Ihan tälleen. Olisikohan mulla joku niin terve? Ja komeasti nousee raudat. Vehdolla on kaikki kovaria niin hyväksytty suoritus. Seuraavana sitten eli Lippulaat. 35 kiloa. Hänen avaus nostossa on lempänä voimailijoiden. Jaakko siinä äsken ja nyt sitten Helsingin Tarmon Viplaat tosiaan avaa 135. Ja tässä 63 luokassa näkee aika paljon tätä perinteistä maastanostoa ulkokautta. Ulkokautta suoritettavaa perinteistä maastanostotyyliä. Ehkä se tyyli on vähän tekemässä kampanjia. Jossain vaiheessa tuntuu, että kaikki vetää huolta pelkästään, mutta tässä on ollut naisissakin paljon tuota perinteistä. Siellä taas sitten Mia Sundqvistilla nähdään tätä leveältä vetoa. Tuokin on vähän semmoinen puolisumotyyli. Mia saa sieltä sitten parhaat voimat irti. Ja noin. Komeasti oikenee 135. Kolme valkoista lampua syttyy kaiken tavarin suoritus Mialta. Vaasa Idrosses. Jonna Alanko sitten. Nostajalla. Tankoon. Ja tällä hypätään siihen asemiin sitten tuonne neljännelle sijalle ja sieltä taustajoukosta huudeltiin, että tämä on kevyt, niin kuin aloituksen pitääkin tietysti olla, niin mielenkiintoista nähdä, mihin tässä vielä päädytään. Katsotaan, miten toi 150 liikahtaa. Sieltä tulee. Keviästihän se. Hyvä Jonna! Keviästihän se liikahti. Kolme valkoista lamppua sinne syttyi. Hyväksytty noston merkiksi. Marketta Harjunen jatkaa 150 kiloa. Marketta hyppää sitten tuohon toiselle sijalle. Noin. Ja se on kyllä sellainen nopeustyyppinen veto. Se ei vastustellut kyllä sijoja toi 150 siellä. Ja kankis. 152,5. Kuopion painonnostajat. Ja nyt lähtee Kankus sitten tekemään
Kova tulosta tällä hän hyppää tuohon johtoasemille sitten tässä kilpailussa. Katsotaan miten se 5-2 puoli tottelee Johannan komentoja. Tietenkin ensin pitää raudat vetää ylös asti. Joo, ja kevyttähän se on kummittaa. Kyllä se Johanna lunastaa tänäänkin. Tuottajan hyväksytty suoritus 105 puoli. Johanna hyppää sinne ykköseksi. Kuten tuo prognoosi meille kertoo. Ja Sari Uski jatkaa 105-5 hänellä aloituksena. Sarilla on vähän ollut ehkä sellaista vähän paineetonta tänään toi nostaminen. Siinä pientä epäonnea kyykyssä oli ja viimeinen penkki ei välillä. Mutta nyt lähdetään sitten vedon kimppuun ja siellä on varmasti Sari onnistunut niin sanotusti painamaan resettiä tämän homman suhteen ja nyt lähdetään ihan puhtaalta pöydältä sitten keskittymään tähän maastonoston suorittamiseen ja katsotaan miten toi 105-5 sieltä sitten oikeenee. Tässä ollaan kärkikamppailuissa kuitenkin sitten mukana ja helpolta näyttää toi veto aika herkältä tänään Sarilla. Katsotaan vielä, että mihin tämä homma kehittyy tästä. Mutta siellä saattaa sitten nyt Sarja ahdistelemaan kyllä tuossa vedossa ihan, että vielä ei tiedä yhtään, että miten tämä homma tänään päättyy. Mutta seuraava kierros kertoo meille jo hieman enemmän ja sen avaa meille sitten Lina Karlström. Nykarleby Kraftsportklubista 117,5 kiloa. Ja tässä maastonostokierrosten välissä lavamiehistö aina harjoittaa ja kaikista muusta ylimääräisestä. Ja myöskin sitten viimeisellä maastonostokierroksella jokaisen noston jälkeen tehdään tuo sama harjaus. Jotta niin sanotusti kaikki nostajat ovat sitä samalla viivalla sen suhteen, että mitä kaikkea siinä tangossa on kiinni. Eli suomeksi sanottuna siinä ei sitten pitäisi enää viimeisellä kierroksella kellään nostajalla olla mitään ylimääräistä tötyä siinä tangossa. Lina Karlström 117,5. Noin, sieltä oikaisee. Kyllä asti tuli tiukka suoritus, mutta valitettavasti sivutuomarit ovat sitä mieltä, että siinä pientä reisikannatuksen poikasta tuossa nostossa sitten oli. Nosto epäonnistui, mutta Linda Launiainen on 132,5. Ja myös yhteen kumpaankin tulee vetorautaa sekä yhteistulokseen 2,5 kiloa. No niin, tässä tehdään sitten omia henkilökohtaisia ennätyksiä jo sekä maastonostossa että yhteistuloksessa 2,5 kilolla. Molemmissa. Ja tanto on valmis. Linda Launiainen päästetään lavalle sitten tekemään omia henkilökohtaisia ennätyksiä. Helsingin Atleettiklubin nostajia. Noin, ja sieltä rauta nousi hallitun näköisesti ja kaikki. Ariani hyväksytty suoritus myöskin. Sitten ne jatkuvat voimailijoista. Koetaan yhteistyöstä.
Nyt parannellaan myöskin Jaakkolalle sitten yhteistulos ennätystä tässä 5 kilolla. Mikäli tämä nosto onnistuu. 7,5 lisää jo verrattuna tuohon avausmaasta vetoon. Eli kunnossa ollaan tänään. Ja sieltä lähdetään ottamaan sitten ja tulee se ylös. Ai, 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 ai. Jos siinä lopussa ei olisi, jos siinä lopussa ihan ei olisi tuota malttanut tehdä, niin olisi siinä tuli tuo aika räikeä reisi kannatus. Vaatii malttia tuo vastaanotto. Se monesti se nopein tie sinne loppuasentoon ei välttämättä ole se tie, jolla saa niitä loppuisia lankkuja sitten sieltä itselleen netottua. Olga Nieminen seuraavana vuorossa. 10 lisää verrattuna tuohon avausvetoon. 140 kiloa. Näin. Olga selvittää, katsotaan, että mitä tuomarit sanovat. Kaikki tuomarien hyväksytty suorituksia. Jatketaan 40. Emil Wittlad. Seuraavana 142 Tarmo. 142 puoli laitetaan Emelille rautaa. Vähän syttyvät tähän toisen kierroksen nostoon. Ja sieltä tulee, se on kyllä kovin näköistä, loppuasento tulee kuin tilauksesta sieltä. Nappattaa. Kun Emeli vetää sen loppuun, siinä on se kääntöpuoli, että jos rauta olisi vähän vähemmän, niin saattaisi tehdä sellaisen efektin, että se tarvitsee jopa laskemaan alaspäin sellaisesta rekyyliefektistä siinä lopussa, kun se tulee niin vauhdilla sieltä. Mutta sitten kun sitä rautaa on sopivasti, niin sitä voimaa, mikä siinä loppuennuksessa on, niin sitä hyödyntää niin sanotusti sääntöjen mukaisissa puitteissa. Mia Sundqvist jatkaa 142,5. Vaasa Idrottsselskap. Ja noin suoristaa Mia raudat puhtaasti. Kaikin tuomari ääni hyväksytty suoritus hänelle. No niin, Jonna on laittanut sitten lisää. Sijalla. Ja muistakaa kaikki naiset, että tänään hänellä oli kyllä kevyen näköinen avausveto, että siinä nyt viimeinen nosto oli kokoonnut tuonne servin taakse. Kaikki uski vähän karattuna. Katsotaan nyt, mitä Jonna sanoo tämän 160 kanssa. Et siinä täytyisi pistää tuota noin pääkuntoon ja nyt ottaa keviästi. Ehkä mielestä paremman näköinen suhteessa siihen aiempaan. 160 oikein mallikkaasti sieltä nousi ylös. No niin, sitten Markettaharjoinen, Joensuun punttipaikka. Markettaharjoinen. Ja seuraava puolesta. Joensuun punttipojista. Tällä hetkellä siinä kakkosijalla. Tällä 160-nostolla ei kuitenkaan nyt vielä voida haastaa tuota Johanna Kankusta. Kankus on nyt tällä hetkellä aika suvereenisti itsensä niitannut tuohon ykkössijalle. Katsotaan, viimeinen kierros kertoo totuuden. Ja Marketalla on nyt kevyttä kyllä, että todella nähdään totuus vasta siellä ihan vedoilla sitten. Johanna Kankus 62,5. Tanko on valmis. Niin, Kankus menee nyt sitten ottaa kahdeksannen peräkkäisen suomestaruutensa. Ja tämän
Kangaston jälkeen, nyt Kangas on sitten edellä. Edellä markettaa 16 kilolla. Siinä saa hieman vetää. Näin. Kaikki tuomari ääni hyväksytty suoritus Johannalta. Kyllä siinä vielä on varoja. No niin, Sarjuski. Sarjuski 165. Ja tällä nyt sitten Sari säilyttää sijoituksensa tässä kolmella sijalla. Tämä on valmis. Uskin 165. Nyt. Vai ei enää ole mahdollisuutta. Mikäli tämä onnistuu, niin haastaa. Mutta tämä nosto tietenkin nyt ensin onnistua. Siinä äsken sarjalla oli kevyen näköistä, mutta onhan tässä nyt kuitenkin jo sitten lisää rautaa. Kohta se nähdään, että mitä sieltä tulee. Kyllä, kyllä se onnistuneelta nostolta. Kaikki tuomari ääni oli Sari Uskin nosto. Ja täten alkaa viimeinen nostokierros sitten Liina Karlström. Vuorossa ensimmäisellä tällä viimeisellä kierroksella. Ja siihen jälleen lastetaan kuoli, joka valitettavasti epäonnistui tuolla isolla nostokierroksella. Nyt lähtee Liina vielä sitten ottamaan tätä rautaa pois sieltä kuljeksi vasta. No niin, nyt sitten vaan täytyy niin sanotusti luottaa siihen nostoon, eikä lähteä liikaa höntyilemään siinä, eikä kannattelemaan reisillä. Pistää vaan koukku kiinni ja hyvässä asennossa lähtee puristamaan sitä ylös ja luottaa siihen, että kyllä se sieltä tulee. Noin, ja sieltä tulee, voi harmi. Se ampuu sen niin kuin tykin suusta siihen polven päälle, mutta sitten siitä se on jotenkin hankala. Ojentaa, siinä on alkuasennossa on tuo lantio, kyllähän voisi vähän siitä olla kiinni. Tuossa Liinan suorituksessa sitten Mauri ääni seuraavana. Helsingin Atletin klubi. Vitonen lisää nyt sitten tuohon toiseen kierrokseen verrattuna. Hyvä Linda! No niin, no nyt sitten omat ennätykset tulee kuitenkin. Hienoa, että sekin. Niin, ja omia ennätyksiä tässä tehdään Linnallekin. Vedät sen! Kapealla asennolla lähtee Linda suorittamaan maastonosto siitä hartiat taakse ja pahvitti tiukaksi ja sitten lähdetään hakemaan. Ei, valitettavasti aivan ei lähde irtoamaan tämä. Sitten jatketaan Linda päin voimaan 140. Siinä oli hyvä perussuoritus. Linnalle jäi noin viimeiset. Vähän vaiheeseen, että se on ikään kuin viimeinen terä niistä suorituksista. Reetta Jaakkola seuraavana vuorossa Mäenpäällä voimaideoista 140 kiloa hänellä tässä viimeisessä rautaa. Sieltä sitten Hervannan hauviskäännön nurjat kannustavat
Reettaa ja nyt täytyy sitten maltilla Reetankin ottaa ja suoristaa se ilman mitään reisillä kannattelua. Valitettavasti nyt ei lähtenyt irtoamaan sitten enää, että siinä alkoi takki olla jo sen verran tyhjä. Että ei aivan saanut sitä sitten niin edullisiin asemiin sitä tankoa vedettyä. Olga Nieminen jatkaa 142,5. Parantaa kaiken kaikkiaan sitä 15 kiloa yhteiskunnastaan tässä onnistuessaan. Nousee myöskin tuohon vitossijalle tässä. Saa jäi, katsotaan sieltä tuolta itse. Ja viimeksi 22 nosto. Tuin ensi vuosilta, että siellä kannatus tapahtuu. Se on siinä ihan rajalla kyllä. Ensin se meinaa näyttää siltä, että se lähtee kannattelemaan, mutta sitten mielestäni niin kuin onnistuu kuitenkin pitämään sen pois siitä kannattelua alueelta, niin sanotusti. 5 lisää. Uusi nostaa vielä sitten tämän osion nostettuja palkintoja sen jälkeen käynnistymässä. Ja hypähtää sieltä sitten tuohon kahdeksalle sijalle tällä. Tanko valmis. Ja suunti 147. Onko vielä valmis? Haetaan vielä se pois. Hyvä päivä on ollut ja sieltä oikaistaan vielä se ja se näyttää, että sieltä hyvä tulee. Ja juu, kyllä kaikki tuomerit ovat yksimielisiä siitä. Niin. 3 valkoista lappua. Eli Wiglad viimeiselle kierrokselle sitten 105,5. Sarjaa tässä ehdottomasti tänään, mikäli tämä nosto onnistuu, niin kaikki lavakäynnit ovat johtaneet hyväksyttyyn suoritukseen. Eli tämä veto onnistui. Herra Jumala sentään, oli niin nopeeta. Sinne vielä tuota varaakin olisi hieman jäi. Mutta vaan sitten heti vuodella. Hyvä nähdä missä osalta ensi vuonna sitten menee. On vuosi aikaa kehittyä ja treenata. No niin, Johanna Kankus sitten. Siinä on mestari. Hyvinkin todennäköisesti juu, eipä tässä haastajia oikein enää löydy. Kyllä se Kankus on. Kankus on joka vie. Tällä hetkellä nyt sitten tämän 6-3. Ja kierros Johanna Kankukselle. Ja tämä on tosiaan Johanna Kankuksen 8. peräkkäinen Suomen mestaruus, mikäli sitten, tai no ei enää edes mikäli, vaan kyllä se on jo. Mutta otetaan vielä viimeisellä sitten tämä 5 myöskin pois. Ei jätetä sitä kuljeksimaan ja sieltähän se tulee. Kyllä. Ja kaikki tuomaria ei hyväksy suoritus sieltä Johanna Kankukselle vielä tässä viimeisessä nostosuorituksessa. Ja mestaruus. 8. No niin, nyt sitten mikä se on tilanne. Siellä on 3 nostoa. No
katsotaan nyt mitä siinä nyt on. Äsken lavalta poistunut Kankos on jo Marketta Harjunen. Kultamitalisti. Harjunen 165. Ja sitten tulee vielä. Ja tässä on nyt sitten meidän haastajia. Ja nyt sitten katsotaan, että Himmelmitalin vielä saa. Harjunen 165. Harjuski. Lähtee haastamaan. No niin, Harjunen viivuoden kutonen ja tänä vuonna nyt jo sitten melko varmasti kautta paljoa. Katsotaas, mitä tapahtuu. Ja näin on sitten kyllä. Okei, nyt tulee varmaan tappuja ja taktikointia. Marketalle. Niin, nyt sitten Jonna Alanko 175. Sinne laitettiin. Mitäs siinä? 15 kiloa lisää rautaa verrattuna tuohon edelliseen suoritukseen. Siinä on melkoinen hyppy. Tulee muutos vielä. Hyppy kyllä. Vielä tähän vaiheeseen, mutta tuota, sanotaan, että veto on niin sanotusti päästä kiinni. Eli siinä onnistuu itsensä lietsomaan sellaisen kunnollisen jäljentilan, niin pystyy... 167. Nyt Sari Uski kuitenkin sitten tässä vaiheessa. Jaa, Sari Uskilla tuli muutoskorotus, eli hän nostaa ensin. Sari Uski varmistaa nyt. Joo, Sari ei lähde haastamaan enää hopeaa. Sari varmistaa nyt tätä pronssisijaa itselleen. Onko se lopussa? Tarko Harmi, 167. Sari Uski. Kyllä näin justiinsa Sari Uski. Koittaa varmistaa tällä pronssia. Ja mikäli tämä jää välille, niin Jonna on mahdollisuus viimeisellä nostollaan ottaa pronssia. Tietenkin mahdollisuus Alangolla on vielä muutoskorotukseenkin, mutta katsotaan nyt vielä. Vielä sitten. Kyllä toi näyttää. Se taisi onnistua. Kyllä. Se oli onnistunut nosto. Sarjulta. No niin, nyt sitten. Itselleen on varmistanut tuon pronssin. Mutta tuleeko vielä muutos? Tarvitsisi olla kuin 2,5 kilometriä. Kannattaisi ehkä tehdä nyt. Tehkää nyt. Vai menenkö minä tekemään sen muutoksen sinne? Yksi 2,5 kilon muutos sinne tänne. No niin, ei sitä tehty. Sieltä lähdetään ottamaan 175 sitten sieltä pois. Lähdetään hakemaan se 175 sieltä nyt sitten pois. Jonna Alangolla on tällä hetkellä varmistunut tuo neljäs sija tässä kilpailussa, mutta nyt massiiviset 175 kilon raudat sitten lähtee käsittelyyn Jonnalle ja katsotaan saako hän sieltä mukaan otettua. Nyt vaatii kyllä sitten päätä ja vaatii, että otetaan kaikki irti sieltä ja vedä, tulee! Lähellä. Oli ja näytti kyllä siltä pitkän aikaa, että sieltä on raudat tulossa ylös asti. Mutta näin, tässä oli nyt sitten tämä kilpailu kokonaisuudessaan. Ensimmäinen kisa näissä vuoden 2020 klassisen voimanoston SM-kilpailuissa. Ja tässä kanavalla kannattaa ehdottomasti pysyä. Iltakilpailu alkaa sitten tuossa heti miten kun on palkinnot saatu jaettua. Virallinen alkamisaikataulu ilmeisesti oli tuo 17.30.